20. kesäkuuta 2012 ollaan junassa Tukholmassa matkalla tuplatreffeille. Kerro ihan lyhyesti tunnelmiin. Täällä on vähän kirkas valo. Kuvataan myöhemmin vielä paremmassa valossa. Okei, eli niin kuin Johanna kertoi, niin mä oon tavannut jo ihanan ruotsalaisen Nalle Farhon. Me ollaan itse asiassa pidetty yhteyttä jo vuodenpäivät, mutta nyt netissä olette pitänyt. Netissä, Facebookissa, koska mä oon ollut enimmäkseen Suomessa ja käynyt vaan välillä Ruotsissa. Ja aina kun mä oon käynyt Ruotsissa, niin se on ollut jossain työmatkalta, whatever. So, nyt me alettiin deittailemaan ja se on ihan sikko ihana mies. Mut nyt pitää onget vesillä, joten meillä on tuplatreffit uuni Aan kanssa. Me mennään jonnekin tukholmalaiseen hienoon ravintolaan illalliselle ja meille tulee huippuhyvä ilta. Ja mä katson tilannetta, jos tää A on hyvä, niin mähän voin vähän aikaa, koska en mä vielä toistaiseksi tilivelvollinen tälle M:lle, koska M:n kanssa me vasta tapaillaan. So, mä voin ihan hyvin mennä treffeille toisen miehen kanssa, koska mitään vakavaa ei ole vielä vesillä. Mut juhannuksena me lähdetään M:n mökille ja meillä tulee tosi romanttista. Vau. Ja nyt tänään tulee myös romanttinen ilta, koska meillä on tosiaan kaksi siskosta, joita tämä herra U kutsuu upeaksi sisko-kaunotar-pariksi. Blonde, mitä se nyt sanoo? Puhutaan englantia keskenään. U sanoo, että the princess beauty sisters from Finland, eli erittäin kauniisti sanottuva, mitä Julia. Suomalaiset miehet ei paljon kehu. Joo, kyllä tämä näyttää nyt vahvasti siltä, että sori suomalaiset miehet, mutta muna sitten. Aivan. We're gone. Aivan. Moikka.